runkosarjan voittajalle Ollikainen ylisuutana. Ja sitten tulee seuraava rangaistus ja sekin tulee Rokille. Anton Sikorski lähtee jäähyaitioon. Tässä nähdään tilanne uudemman kerran. Ollikainen kääntyy. Ei ole yhtään valmis tähän Sikorskin ja taklaukseen. Ja selästä ajaa Sikorski sitten Ollikaisen tuonne laitaan. Ja tästä Anton Sikorski jäähypenkille. Anton Ollikainen ja talutetaan sitten vaihtoaition puolelle. Pystyy siellä itse kyllä sitten liukumaan jäältä ja toivotaan, että Ollikainen kunnossa on tuon tärskyn jälkeen ja kyllä sieltä isoa rangaistusta nyt myöskin sitten tutkiskellaan. Tässä vielä uudemman kerran Ollikainen, liinat kiinni, käännähdys, Sikorski on lukinnut jo taklauksen ja sitten on liian myöhäistä enää tuolta välttää. Se on taklaajallekin aika vaikea paikka, kun lähdet taklaamaan, olet valinnut, että taklaat. Kaveri kääntyy tuolla lailla, niin ei sitä ainakaan helppo ole tuossa kohtaa enää sitten välttää tämän kaltaista tööttiä. Ne ovat tietysti vaarallisia ja siinä voi sattuakin, mutta katsotaan. Jahas, kyllä siitä ulos jo tulee Antto Sikorskille. Antto Sikorskin isoista ovista ulos.